Täällähän alkaa olla vuolaamista. Vuolaamista. No katto on nyt sisäpuolelta. Joo. Raakalautta. Kyllä. Tai niin valmista lautta kuin minun sahalla tullut. Niin, niin. Eli raakalautta. Raakalautta. Pitää nyt joku aamupala tässä tehdä ja... Niin, Mikki, tuossa mietit. Aamupala, niin sanottu. Ei tämä ahdistus lopu ikinä. Ihan näyttäisi niin kuin tuo olisi niin kuin alemmas menisi tuo katto tuosta. Hei, vaikka oikeasti se ei mene. Niin kuin se on tuommoinen vino. Niin kuin se on vino, niin tulee semmoinen jännä efekti. Ei se mene alemmas, uskokkaan tai äläkään. Se vielä kun tuolla tuo kaari menee noin, niin sitten se menee niin kuin noin. Niin ja nuokin varmaan tekee optisen harhan, kun nuo paperit on tulleet vinot. Mm, nekin on vielä vinot. Että näyttäisi, niin kuin, että siinäkö se suoruus on. Mutta ei, se on tuommoinen. Se on tollainen kulma siinä. Monenko asteen kulma, mittasitko? Kuka sitä nyt kulmia mittaa? No ei kukaan, minä innoisin niitä kulmanlaskuja. En minä tuon. Silmällä katoin tuohon kohtaan, niin siihen mahtuu jonkunnäköinen laatikko ennen ovea. No nimenomaan. Se on sillä siinä. Niin. Joku oli sitä mieltä, että ei kauhan mahu tuosta. Myöhän en kauhalla siivota niin kanalla. Niin, no ei, siihen kauhan tarvikaan mahu. Eihän me nyt tallikaan ole siivonut kauhalla. Ihan käsi pelille mä. Siihen joku semmonen laatikka tuohon, mihinkä tuota, soppii rukkipiikit alle, sen voi käydä tyhjentämässä. Niin, nimenomaan. Katsotaan, pitää käydä kaahtumassa, mitä ne kanat nyt, kun uusi kana siellä on. Niin... Katsotaan, kun kukko meni kiireesti sinne. Mitä hätä? Mikä hätänä? Mikä hätänä? Ahaa, oliko siellä joku mukaan kurmuttamassa? Eikä sentään. Kukko juoksi kiireellä, että mikä täällä on hätänä? Hyvä orpo, pian liinusta. Hyvä huoli, pian. Kun liinu tuli ulos. Liinu on isompi vähän kuin on muuten siitä se... Tunnista. Onko tuo liinu? Onko tuo muuten edes liinu? Hetkinen. YKK4VQ. Mutta tuo näytti liinulta. Nyt mie itekään tiedä enää. Enkö mie erota sitä enää? Mutta on se tuo pakko olla. Kun tuolla on isompi tuo... Tai siis tuota, tuo heltta on kirkkaampi. Eikö ookin liinu tuo kukon lähellä? On. On varma. Kato kun kosinta menoja nyt on menossa. Meillä on uusi kana nimittäin, jos Artsin kanavalla joku ei ole vielä huomannut, kun omalle kanavalle laittoi. Onhan se. Se on pullakampi vähän. Hyvinhän tuo on toisen kaveri. Hyvä tuo kukko. Vai joko se äsken vetää sitä? Saatto olla. Saatto tehdä nimittäin. Aika lailla kukon kaverina se on. Kiireesti juoksi kukon vieren, kun toinen tuli lähelle. Tuo yksi muuten vähän näyttää siinä olevan mustasukkainen. Ei. Niin piehän kukko huoli liinusta, että ei vaan mihinkään häviä. On nää kyllä erikoisia epeleitä. Erikoiset epelit. Olisiko se kukon kato entinen tuo yksi? Jos se on mustasukkainen, kun se selvästi väliin tunkas. Jaa, niin. Ei että niihin kanssa. Joo. Lähdetäänkö me jotain ottamaan? Mie teen niin nopeasti, mie en ruppa se perään soittelemaan. Joo. Se minua ärsyttää, jos ei sitten tulla, kun kerta tehdään. Meikäläinen ei ole mikään palvelija, että se koko ajan ruokkaa tekemässä niin. Siellä hella ja nyrkin välissä. Muutakin tekemistä. Joo. Siis totta kai ruoan teen, mutta. Silloin kun sattuu sopimaan. Niin, kyllä. Mm. Ja mulle sopii, niin. Jos kerran tiet. Niin. Me ei kumpikaan olla semmosia, että pitää olla aamiainen kello 9, lounas kello 11, sitten kello 16 päivällinen. Voi olla, että meilläpä syyä vasta kello 22. Sitä ne otetaan, mitä löydetään. Se aina vaan riippuu päivästä. Kummatkin on semmoisia uppoutujia hommissa.
Niinpä. Joo. Selvä. No niin. Nyt aloitettiin sitten villotus. Villotus. Laitan vaan muutaman kalan tänne, niin pääsen sitten jatkamaan muulla tappoon. Ah niin, mitä? Minun kun ne pitää muut villottaa. No, mietin sitten sitä mukkoa, kun... Joo, ei tosissaan. Miten sitten sitä mukkoa tämän, kun tuossa joo. Niin, totta kai. Olen minäkin tässä apulaisena. Niin. Artsi on jo sinne saanut. Se on suonut sinne. Jees, mulla on tuossa tuon verran tuo tulosta tullut. Tähän tullaan vielä 10 senttiä lisää. Tulee tosi paksu ulkoseinä. Ei oo kylmä ainakaan. Se on nyt semmonen. Vähän on nuo vanhat sokkelimitat ja kaikki niin silleen, että ne sopii suurin piirtein ojottua suoraan, niin me että no laitetaan sitten reilummin villa, niin se onhan suorat seinät. Näin on, mutta nyt me ei jatka hommia, en pysty kuvaamaan. Ei ole teline mukaan. Ensimmäinen seinälauta on siinä. Joo, Artsi rupesi täällä. Seinälautoja tekemään. Semmoinen pieni ongelma vaan, että minun sahasta on tankki, miltei tyy. Oho, no joha on. Terä on melkein loppu. Ihan näytän miten loppuun viilalla. Joo. No seuraavassa vaiheessa nyrjähtää poikki. Jaa. Mutta tavoite on tällä terällä tuohon naulaseen seinään, niin sitten tehdään oviaukko, niin sitten vaan uusi. Joo, eli tuohon tulee se oviaukko kyllä sitten. Se oli ihan laavan pätkemisen, kun se tuossa välillä jo mennä sammaa. Joo. Ja nyt en kuvannut sitä sahaamista. Varsinaisesti. Kyllähän sitä hyvä. Hyvä tullopi. Mulle jääpä. Onko sulla viton, niin olisi yhtään vitoslautta. Ei tuonne kyllä jäähän. No pitää niin. Tehdä siihen soira. Niin, se on kyllä ärsyttävää tuommoinen. Soronteko. Soronteko ei ole kiva. Joo, Arti lähti etsimään, löytyykö 10 senttistä villaa mitään meiltä. 15 senttistä vielä pitäisi olla kyllä. Tuohon väliin tulisi vielä, mutta en vielä sitä villota. Syystä siitä, että jos tämä homma jää kesken, niin tuostahan ne linnut kiskoo heti. Joo. No, pitää odotella. Jees. Mulla pitää olla aina tämmönen kuonokoppa. Kuonokoppa, kun me teemme tällaisia pölyhommia. Koska mulla on niin paskat keuhkot. Mutta, minä olen tehnyt niin paljon koneistushommia ja maalarihommia kuonokoppa päässä tai päällä tälleen, että mulla se ei ole minkäänlainen ongelma. Minusta tässä ei ole yhtään vaikea tehdä mitään hommia. Joo. Kyllä, melkoinen sekasotku on täällä joka paikassa. Joka paikassa jos katellaan, niin aikamoinen sekasotku. Sikasotku. Uuden kanan ven jo sisälle. Tiedoksi kaikille kanojen ystäville ja muille. On tainnut muuten muut. Ei, on mennyt vielä muut sisälle. Tähän muut on vielä täällä. Muut on vielä täällä, mutta uuden mie ven jo sisälle. Viehän sisälle ne loputkin. Valto, menkää vaan. Valto. Hyvänen aika. Nyt menee valtoksi. Valton kukko mulla on ollut, mutta ei tää ei ole mikään valto. Orpo. Kukot kun vaihtuu vähän väliä. Kukoilla on niin raskas elämä, että ne kuolee nopeammin kuin kanat. Siitäkö se johtuu. Menkää vaan sisälle. No sieltähän se raahautuu. Se. Meillä sanotaan se. Sanokoon muut mitä sanoo, mutta meillä sanotaan se.
Kyllä, kyllä. Nyt alkaa vähän niinku hämärtymään. Niin se jää tässäkin päivässä. Minun osuus tältä päivältä on tehty, koska minä en pysty enempää villottamaan, kun ei oo semmoista villaa. Niin, miettii vähän montako ne liiaa tuota tarvii tuota satasta. Niin, satasta pitää käydä lisää ja tuohon tullaan sitä toista 150, mutta sitä ei viitti nyt laittaa, koska sitten siihen pitää tehdä mitään. Se on viimeisenä tuosena. Ja muutenkin linnut ottaa siitä heti sen muuten. Pitäisi olla sitä vielä laittamassa. Niin, kyllä. Voi olla, että me lähden nyt jälleen kerran ruoan laittoon. Miten se kissamökki? Eihän sitä ole lämmitetty vielä. Kyllä siellä on tuli vielä. Ai jaa, no pitää käydä koukkimassa minusta vähän. Se on saattanut jo kereitä palaa. Joo. Kämppää ei tarvi varmaan tänään lämmittää. Vai mitä luulet? Ei. Huomenna jos lämmittää, se on kovin kylmä. Tässä on sen verran suora särmäinen vene, että se käpi tuohon. Kyllä se osoo. Kaikki se osoo. Kumpahan jatkaa turro. Turro. Minä en osaa rakennushopissa kuin ryskätöitä. Niin. Kyllä minä aina joskus naurailen tuolla kanalan puolella, jos tarvii juttuja tehdä, mutta ne, niitä ei kumpaile. Ottaa ihan ihme juttuja. Vähän on joo. Laumon päätte pitää sattua, mutta en se ole tässä vähän. Mihinkähän kohti tulisi sitten se orsi ja mihinkä tulisi? No tuossa kun on ovi, niin orsihan voisi olla vähän niin kuin oven vastapäätä. Siinä olisi pisin matka lentää tässä. Se orrille. Sitä nyt vielä mietitään tietysti. Tai sitten se voisi olla, no tässä olisi pisin matka lentää tässä, jos se olisi tuosta vähän vinosti tolle. Niin, mutta tuohon tulee. Ai niin, luukku, eihän se tulekaan orsi siihen. Orsi niin. Tulee tänne puolelle sitten. Minä vaan pelkään tänne ikkunalle. Minä olen sitä mieltä, että hän pari orta tähän niin kuin, joten niin näin. Niin, no joo, ja voi olla niinkin. Saattaisi sopia olemaan pesää. Johonkin tulee patteri, se tulee ehkä tuohon nurkkaan luulisin. Pesän luohan tietysti voi olla kanssa semmoinen orsi, että voi pesän luona. Siinä on hyvä sitten pesän päälle paskantaa. Mutta saahan sitä siivottu. Kanatan paskantaa joka tapauksessa tämä. Jospa kun olisi tämmöistä punaistunutta puuta enemmän. No ei haittaisi mitään, jos tuohon jonkun verkon tuohon ikkunan etten laittaisi. Että ne ei lentäisi siihen ikkunaan. Vai mitä? Niin, mutta sehän tullaan paljon syvemmälle se toinen ikkuna. Tulee, mutta tietysti kun kana lentää, niin se on paskana se ikkuna, kun ne lentää orrelle. Niin. Ne lentää aika vauhdilla. Mutta saahan tuohon jonkun verkon hommattu. Eihän se nyt ole. Ei se ole poka mikään. Muistan vaan, kun hevosetkin joskus särki ikkunoita. Niin, kyllä. Sittenhän me laitoin niihin niitä semmosia puita. Että... Iitahan, kukahan se, Iitakohan se särki? Iita särki seiniäkin, kun se potki, aina välillä potkiutu. Pokkati. Sehän pysyy ilman nauluja sinne. Kun se on semmoinen, että ei ihan mahu tähän. Jaa. Jos siihen laitan laavan reunaan, niin se tiepi siihen pannoon. No niin. Joo. Kyllä. En muista nukkaa, että tuohonhan se luukku tulee. Ilta alkaa viilentymään. Siellä on kanaa vielä, kato, korkealla vuorella. Käänny matoja kaahtamassa. Joo. Näihin tunnelmiin.